tosi professionaalinen. Nyt lähti hei tallennus käyntiin. Mut tervetuloa kaikille. Ja mun nimeni on Milma Arola täältä Jotpasta ja vastaan tästä hakevan toiminnan pilotista meillä ja kanssani ovat täällä myös Jarno ja Anna. Haluatteko lyhyesti esittäytyä? Huomenta vaan, Jarno Hakanen, sama putiikki, ja koitan olla enemmän tukena kuin haittana sen Milman projektissa. Huomenta omastakin puolesta Anna Päiviö ja samansuuntaiset tavoitteet. No niin, kyllä, ja voin sanoa, että olette suureksi tueksi olleet kyllä. Toivottavasti muuten nuo tekstitykset ei mene siihen nauhoitukseen, koska mulla meni nyt jotkut tekstityksetkin päälle ja se on aika koomista katsottavaa, kun se rupesi tuossa vieressä juoksemaan. Et jos mä naureskelen, niin johtuu siitä. Mutta hei, tämän tyyppisellä agendalla tänään mennään. Mä ihan lyhyesti taustotan alkuun, että miksi tätä tehdään. Sitten meillä on täältä Laboresta Hannu Karhunen, tutkimusjohtaja, myös kertomassa, että mitä tämä tutkimuksen näkökulmasta tarkoittaa. Ja sitten me esitellään tätä hankittavaa palvelua porukalla. Ja tavoitteena olisi tosiaan se, että saatte kokonaiskuvaa, että mitä me ollaan ostamassa, minkälaista palvelua. Ja me myös haluamme jakaa kokemuksia, joita meillä nyt on jo kertynyt tähän mennessä tämän palvelun tuottamisesta. Ja toivon, että kysytte meiltä kaikkea, mitä mieleen juolahtaa, ja me sitten parhaamme mukaan vastaamme. Ja mitä ollaan siis tekemässä ja miksi ollaan tekemässä? Mun tehtävänä täällä Jotpassa on pohtia sitä, että kun koulutus Suomessa kasautuu korkeasti koulutetuille ja sitten matalammin koulutetut osallistuu jatkuvaan oppimiseen vähemmän, niin miten me saataisiin heitä osallistumaan enemmän? Ja tiedetään Etlan ansiokkaasta selvityksestä, että aikuiskoulutuksen taloudelliset hyödyt on perusasteen suorittaneiden osalta suurempia kuin sitten kustannukset, joita siitä syntyy. Tämä on ihan tämmöistä taloustieteellistä näkökulmaa tähän. Ja huomattavasti nousee perusasteen varassa olevien tulot keskimäärin ja työllistymismahdollisuudet. Eli taloudellisesta näkökulmasta olisi varsin hyödyllistä ja fiksua, että saataisiin myös matalasti koulutettuja kouluttautumaan enemmän. Ja toisaalta meidän omat kyselyt kertovat, että perusasteen varassa olevat muita harvemmin tietää, että miten voisi omaa osaamistansa kehittää ja millaisia koulutusvaihtoehtoja olisi saatavilla. Heillä on myös muita vähemmän tietoa ohjauksesta ja ylipäänsä koulutusvaihtoehdoista. Ja nämä on nyt tämmöisiä taustatekijöitä, että miksi ollaan tämmöistä kokonaisuutta tekemässä. Ja OECD on meille Suomelle tässä ehdottanut tai suositellut, että meidän tulisi lisätä hakevaa toimintaa. Sitä toki oppilaitoksissa jonkin verran tehdään, mutta tämmöistä niin kuin laajamittaista ja systemaattista hakevaa toimintaa ei tehdä. Ja mitä nyt tarkoitetaan hakevalla toiminnalla, niin sillähän tarkoitetaan sitä, että miten etsitään sellaisia osallistujia koulutukseen ja osaamispalveluiden piiriin, jotka ehkä muuten sinne eivät hakeudu. Eli etsitään niitä ihmisiä, jotka oletettavasti muodollista koulutusta tarvitsisivat tai siitä hyötyisivät. Ja tässä projektissa on nyt tunnistettu, että siellä perusasteen ja yleissivistävän koulutuksen varassa olevissa niin todennäköisesti on tällaisia ihmisiä. Mutta tämä on tämä tausta, miksi tätä tehdään. Ja tämähän on nyt sitten tämmöinen tutkimushanke, joka me ollaan Jotpana, niin kuin toimitaan tässä tavallaan tilaajana, mutta käytännössä meille tätä tutkimusta toteuttaa 3 tutkimuslaitosta. Siellä on Etla ja Labore, jotka tekee tätä rekisterianalyysiä, ja sitten Työterveyslaitos tekee tässä haastattelututkimusta rinnalla. Ja tämä on ainutlaatuinen ja uniikki myös kansainvälisesti. Tämä on tämmöinen satunnaistettu koeasetelma, jossa meillä on verrokkiryhmä ja sitten tämä ryhmä, johon tehdään testejä. Hannu kertoo tästä myöhemmin ja tästä on tavoitteena saada ihan akateemisesti pätevää tieteellistä tutkimusta. Mutta mitä nyt sitten ollaan tutkimassa, niin tavoitteena on selvittää sitä, että voiko koulutustietoa jakamalla ja tämmöisellä työpaikoilla tapahtuvalla ryhmäohjauksella lisätä yleissivistävän koulutuksen varassa olevien ihmisten osallistumista muodolliseen koulutukseen. Ja
Tämä on huikean iso projekti ja me ollaan siitä ylpeitä ja myös hyvin kunnianhimoisia tämän suhteen. Käytännössä siis tässä kokonaisuudessa pienillä toimipaikoilla ympäri Suomen pidetään ryhmäohjauksia työpaikoilla ja kerrotaan siellä ryhmäohjauksissa kattavasti paikallisista siihen toimialaan liittyvistä ja siihen yritykseen tai työpaikkaan sopivista koulutusmahdollisuuksista. Ja aina siten, että paikalla on aina vähintään yksi yleissivistävän koulutuksen varassa oleva ihminen, joka työskentelee siellä yrityksessä tai työpaikoilla. Tavoite on kova. Ensi vuoden loppuun mennessä on tavoitteena saada 1200 ryhmäohjausta tehtyä. Niistä on jonkin verran nyt jo tehtynä. Meillä on tässä jo 4 toimijaa tätä palvelua tekemässä. 2 on lopettanut ja heidän tilalleen nyt etsitään sitten uusia toimijoita tätä palvelua tuottamaan. Mutta nyt mä antaisin Hannu Karhunen sinulle puheenvuoron ja esittäydyt toki myös itse, jos äsken meni pieleen mun esittelyt. No menihän se vähän, mutta... No niin, anteeksi. Eli tutkimusohjaaja on Työnnetalouden tutkimuslaborista ja ollaan ollut tässä mukana ilolla Jotpan kanssa tätä uutta hommaa tekemässä. Ja tämä on tosiaan, niin kuin hyvin Milma sanoi, uniikki juttu. Ja tämä on tosiaan tosi vaikea aihe niin kuin poliittisille päättäjille, koska tästä ei ole tutkittua tietoa. Ja nyt samaan aikaan tämän rahoitusinstrumentin kanssa pyritään tuottamaan sitä luotettavaa tietoa päättäjien tarpeisiin. Ja siksi on tosissaan tosi tärkeää, että niitä sääntöjä ikään kuin mitä tässä rahoitushaussa sanotaan, niin niitä sitten noudatetaan sitten lopulta, jos valikoidutaan niin kuin tuottamaan sitä palvelua. Ja miksi tosissaan on tärkeää on se, että se tutkimusasetelma ei vaarantuisi. Eli me ollaan nyt niin kuin etukäteen jaettu Suomessa alueet tai toimipaikat, mitkä ne alueella on, niin koeryhmään ja verrokkiryhmään. Ja sitten me tehdään seurantaa sitten näiden toimipaikkojen kautta yritysten kanssa rekistereistä, että miten siellä oikein niin kuin tilanne kehittyy. Eli me voidaan, niin kuin, meillä on nyt käytössä voitaisiin tehdä tuo ensimmäinen mittaus, että tullaan tekemään niin kuin edellisten vuoden tietojen perusteella ja me tullaan seuraamaan monta vuotta eteenpäin. Ja sitten me vertaamalla sitä koe- tai käsittelyryhmää, mitä toivon mukaan tässä yritetään aktivoida, niin sitä verrataan tähän vertailuryhmään ja me saadaan niiden välisten ryhmien välistä eroista semmoinen niin kuin, hyvä valistunut tilastollinen arvaus siitä, että mitä saatiin aikaiseksi tällä hankkeella. Ja tämä on niin kuin uniikkia, että tämä on niin kuin etukäteen mietitty tämä arviointi tähän mukaan. Eli sen takia ne säännöt on niin tärkeitä ja sen takia me puhutaan niistä hankinta-alueista. Ja toinen asia, tässä nyt sitten puhutaan sitä määrällisistä tavoitteista, niin mä haluan nyt jo paljastaa sen, että oli tässä tämän vuoden aikana on käynyt ilmi, että ehkä ne palveluntuottajat ehkä ihan tajunnut, että miksi ne on niin tärkeitä nämä määrälliset tavoitteet. Nimenomaan se, että päästään sinne yrityksiin ja päästään tuottamaan sitä palvelua, niin onhan se sitten, jos niitä ei saa täyteen niitä tavoitteita, niin meidän on hyvin vaikea arvioida, mitä tapahtuu. Että sen takia me niin sillä on kunnianhimo tällä hankkeella niin korkealla, että me halutaan tilastollisesti todistaa, että mitä se tapahtuu. Vaikka jos ei tapahdu mitään, niin me halutaan hyvin tarkka nolla arvioida sitä pihalle. Että voidaan siis sanoa tilastollisella varmuudella, että on tämmöinen vaikutus. Mutta me ollaan niinku tutkijaporukkana, me ollaan tällä niinku taustalla, me ei niinku sotkeuduta millään tavalla tämmöiseen niinku operatiiviseen toimintaan. Toki me annetaan ohjeistusta ja vastaan kysymyksiin ja saa olla yhteydessä, mutta me ollaan niinku sillä vähän niinku verhon takana sitten arvioimassa sitä asiaa mukana. Mutta tosissaan ilolla odotan, mitä tulee tässä tapahtumaan. Kiitos. Kiitos. Joo. Kiitos Hannu. Ja tämä oli hyvää tähdennystä tähän näin, että nyt kohta kun me kerrotaan näitä sääntöjä, niin niille on syynsä. Sen takia, että tämä on tutkimushanke, niin tässä on ne tietyt reunaehdot, joiden on pakko toteutua, mutta toisaalta tässä on myös paljon sellaista, jossa sitten kisan voittaneilla on vapauksia toimia parhaaksi katsomallaan tavalla. Ja me ollaan Jotpana tässä tosi ylpeitä ja iloisia, että meillä on tämmöinen käynnissä, koska jos ja kun tästä saadaan ihan tieteellistä tutkimusta, niin meillä on jotain osoittaa, että toimiiko tällainen hakeva toiminta, saadaanko sillä yleissivistävän koulutuksen varassa olevia ihmisiä kouluttautumaan. Jos saadaan, me tiedetään sille hintalappu ja tapa, millä se on tapahtunut, ja se on merkityksellinen asia tässä yhteiskunnassa. Tähän on monissa muissakin maissa on tämä vastaava ilmiö, että osa ihmisistä osallistuu koulutukseen ja osa ei. Ja nyt hankitaan sitten tietoa siitä, että toimiiko tällainen työpaikalla tapahtuva ryhmäohjaus.
Mutta mikä tämän palvelun tavoite nyt sitten on, mitä me oltaisiin niin kuin teiltä ostamasta? Niin tavoite on kannustaa pienillä, tietyn kokoisilla toimipaikoilla työskenteleviä, matalasti koulutettuja, nyt puhutaan enintään yleissivistävän koulutuksen varassa olevista, eli ihmisistä, joilla on peruskoulu, kansakoulu, keskikoulu tai lukio taustalla, eikä sen enempää. Kannustetaan heitä osallistumaan koulutukseen. Ja täällä on tämän tyyppisiä elementtejä, kun nyt tuossa kalvossa näkyy tässä palvelussa, mikä olisi sitten teidän tehtävä, niin kontaktoida niitä toimipaikkoja. Ne on 3-149 henkeä työllistäviä toimipaikkoja. Ja nyt me ollaan huomattu, että tämä kontaktointi on semmoista, että sitä pitää tehdä päätoimisesti. Sitä ei voi kukaan tehdä siinä oman työn ohella, vaan meillä on iso massa yrityksiä ja toimipaikkoja, johon tulee soitella, ja jotta sinne pääsee sisään ja läpi näitä ohjauksia pitämään, niin kontaktointia tulee tehdä päätoimisesti ja paljon, jotta sitten päästään niitä ohjauksia pitämään. Kaikki toimipaikat ei siitä innostu, mutta tämän hetken meille tulleiden raporttejen mukaan niin noin vaihteluväli on 3-8% siitä, että mihin yrityksiin, kuinka isoon määrään ollaan päästy sisään näistä kontaktoiduista yrityksistä. Sen voi ostaa myös alihankkijalta, itse ei tarvitse kaikkea tehdä. No mitä sitten tapahtuu? Ollaan soitettu sinne yritykseen, niin sitten pitäisi sitouttaa sitä yrityksen johtoa tai toimipaikan johtoa siihen, että hei, että voitaisiko me tulla pitämään teille ryhmäohjausta. Selvitellään niitä osaamistarpeita, mikä teillä on siellä tilanne, löytyykö teiltä yleissivistävän koulutuksen varassa olevia. Ainahan ensimmäisessä puhelussa tämä asia ei selviä, ihmiset eivät välttämättä tiedä heidän porukkansa koulutustasoa, että saattaa useamman puhelun vaatia tai kontaktoinnin, mutta sitten kun tiedetään, että sitä kohderyhmää löytyy sieltä, niin räätälöidään sinne sille toimialalle sopiva ja sille toimipaikalle sopiva ryhmäohjaus, jossa sitten esitellään näitä erilaisia paikallisia koulutusvaihtoehtoja. Ja jokaisessa ryhmäohjaustilaisuudessa tulee olla vähintään yksi perusasteen varassa oleva henkilö. Se on meillä maksuehtona. Eli maksetaan siitä, kun on pidetty ryhmäohjaus ja sieltä löytyy vähintään yksi tämmöinen kohderyhmään kuuluva henkilö. Ja sitten tähän liittyy raportointia. Osa on kevyempää viikkoraportointia, siihen palataan myöhemmin, ja osa on sitten tähän tutkimukseen hankittavaa raportointia, jos on vähän yksityiskohtaisempaa tietoa tarvitaan. Ja se, mikä ollaan nyt tähän astisesta opittu tässä itse, me ollaan ollut tässä vuoden verran tätä valmisteltu, meillä oli edellinen kilpailutus oli about samoihin aikoihin kuin tämä on nyt, ja nämä tämänhetkiset palveluntarjoajat ovat tuolta vuoden alusta toimineet, niin meille on onneksi kertynyt jo oppia, että mikä toimii ja mikä ei toimi, ja tämä on yksi, mikä me ollaan huomattu, että varsinkin jos on kyseessä ryhmittymä tai siellä on alihankkijaketjuja, ja joka tapauksessa tähän liittyy paljon ihmisiä, jotka tekee eri asioita. Joku soittelee puheluita ja joku pitää ohjauksia ja joku tekee jotain muuta. Niin tämä on kokonaisuus ja palvelu, jota tulee johtaa. Eli se edellyttää nyt palveluntarjoajilta sitä, että vastuullisesti johdetaan. On yksi vastuuhenkilö siellä, joka pitää koko ryhmittymän tai porukan tai yhteyshenkilöt ajan tasalla. Vastaa siitä, että sieltä löytyy resurssit ja seuraa aktiivisesti sitä, että miten tämä palvelun edistäminen toteutuu. Ja me myös seurataan sitä ihan viikkotasolla. Se on meille nyt tosi tärkeää tässä. Ja seurantaan kuuluu myös se, että seuraa niitä määriä, että onko päästy pitämään minkälaiseen määrään yrityksiä ja toimipaikkoja niitä ohjauksia. Ja tässä opitaan matkan varrella koko ajan uutta, ja tämä projektin johtaminen edellyttää silloin myös sitä, että sitä oppia jaetaan siellä toimijoiden ja ryhmittymien sisällä. Ja me ollaan tässä pyritty myös toimimaan alustana niin, että eri palveluntarjoajat on pystyneet jakamaan kokemuksia ja oppejaan toisilleen, ja sitä varmasti tulemme tässäkin tekemään. Tämmöisiä havaintoja tähän mennessä. Olisikohan nyt kuule Jarno sun vuoro? Joo, kokeillaanpa. Eli tuossa Milma hyvin alustikin, mutta tästä ennen kuin menen diaan, niin varmasti kaikki tällä foorumilla nyt tunnistetaan, että se vaikein vaihe on saada sovittua se ryhmäohjaus sinne yritykseen. Mutta
siitä huolimatta niin meillä on tavallaan tälle ohjauksen tai tilaisuuden laadulle kriteereitä. Se voidaan toteuttaa livenä tai etänä. Siellä tulee esitellä vähintään 6 tämmöistä eri koulutusmuotoa, jotka on listana siellä hankinnan kohteen kuvauksessa. Sisältö räätälöidään siihen toimialaan tai yrityksen koulutustarpeiden mukaisesti niin esille tulleisiin teemoihin. Ja tavoitteena on siis kannustaa ja innostaa näitä ihmisiä osallistumaan, jotka oletettavasti muita vähemmän tällä hetkellä koulutukseen osallistuu. Siksipä siellä on tärkeää olla tämmöinen esimerkki, tietoa, että olisiko tämmöinen koulutus työn ohessa suoritettavana vai täyspäiväisesti vai miten menee. Jos se on maksullinen, niin kuka sen maksaa, miten se maksetaan. Yleisesti tietoa, tämmöisiä yhteystietoja koulutusneuvonnasta muun muassa ja näistä opintoihin hakeutumisesta. Eli kerrotaan ihmiselle, joka on tässä aiheessa voi olla aika ummikko, käytännönläheisesti selkeästi, mitä tämä tarkoittaa ja minkälaisia mahdollisuuksia on. Ja toteutustapa tälle ohjaukselle on muutoin vapaa, eli saa ja kannattaa olla luova. Sen ei tarvitse olla työajalla, ei työpaikalla. Pomon niin sanotusti ei tarvitse olla siellä läsnä. Ja tiedätte tuossa varmasti hyvin äkkiä, että se ei niin kuin ihan helppoa ole tämmöinen ohjauksen sopiminen, mutta sen jälkeen kun se saadaan sovittua, niin me myös halutaan näitä laatuvaatimuksia asettaa sille itse tilaisuudelle. Ja Milma, jos heität seuraavan dian. Ja tosiaan, niin kuin Milma jo aiemmin sanoi, niin me maksetaan vain ja ainoastaan semmoisesta ryhmäohjauksesta, jossa on tämä yksi kohderyhmään kuulunut henkilö mukana. Maksimihinta on 1 500 per ohjaus, ja nyt kun laskette niitä tarjouksia, niin ottakaa huomioon, että vaatii ensin hirveästi kontaktointia. Sen jälkeen tulee selvittää, että onko siellä firmassa tai toimipaikalla niin kohderyhmään oleva. Sen jälkeen pitäisi sopia se konkreettinen info, ja sen jälkeen vielä varmistaa, tai on riski, että sinne infoon ei lopulta tämä kohderyhmään tuleva tule paikalle. Eli nyt sitten kun mietitte niitä toimintamalleja ja hintoja, niin muistakaa, että tässä on monta pullonkaulaa ja tämä on haastava kokonaisuus, vaikkakin mahdolliseksi todettu. Viimeisessä bulletissa tuolla mukana, niin sitten jos minimivaatimus on siis, että 1 kohderyhmään kuuluva per info on mukana, ja jos siellä on useampi, niin aina yhdestä lisää maksetaan 120 € bonus. Ja tosiaan niin se vaikein ja energiaveivin vaihe on ihan pommin varmasti se infojen sopiminen. Laadukaskaan tai hyvin suunniteltu info ei vaikuta mitään, jos sitä ei päästä pitämään. Niin ehkä vielä niin kun tuolla meillä tulee myöhemmin noista toimipaikoista ja yrityslistauksista, mutta niin kun se ajatus ja tarkoitus ei ole soitella läpi niitä toimipaikkoja, jonka jälkeen todeta, että niillä ei ollut tarvetta, vaan keksiä ne konstit, miten päästään tämmöisiä ryhmäohjaustilauksia ja tilaisuuksia järjestämään. Olisikohan siinä ollut Milma tärkeimmät näiltä 2? Sitten olisi Anna, eikö vaan? No niin, jatketaan vähimmäismääriin liittyen. Eli tosissaan meillä on tuossa kohta seuraavalla dialla niitä määriä vielä, että kuinka paljon siellä kullakin hankinta-alueella niitä ryhmäajoiksi pitää saada toteutettua, mutta tosissaan kuten tässä nyt ollaan tuotu meidän toimesta ja Laboren toimesta ilmi, niin se on siis todella tärkeää just tämän tutkimuksen luotettavuuden kannalta, että tässä kokonaisuudessa päästään vähintään sinne 1200 toimipaikkaan, ja siellä nyt ne meidän jo olemassa olevat 4 palveluntuottajaa hoitaa hienosti omia alueita, ja heidän osaltaan siellä määrät täyttyy, mutta nyt tosissaan haetaan vielä sitten uudet palveluntuottajat näille tietyille alueille, joilla on sitten omat vähimmäismäärät määriteltynä. Tässä toiminta-aikaa nyt on varmaankin ihan riittävästi näiden tavoitteiden saavuttamiseen, eli sinne ensi vuoden loppuun saakka, mutta tämä palvelu pitää pystyä käynnistämään heti kun on päätös tehty ja sopimukset allekirjoitettu.
koska sitä kautta sitten varmemmin päästään se tavoite saavuttamaan. Toi tarkoittaa käytännössä siis sitä, että me ollaan sinne sopimukseen kirjoitettu klausuuli, että sopimuksen allekirjoittamisesta oliko 3 viikon kuluessa pitää aloittaa se yritysten kontaktointi tai muuten siitä sanktioidaan sitten semmoisella sakkomaksulla, mutta tässä tosissaan tulee varautua myöskin sitten semmoiseen lentävään lähtöön palvelun tuottamisen kanssa. Ja tähän ollaan kirjoitettu sitten bonukset myöskin näistä vähimmäismäärien saavuttamisesta, eli siellä on tietty bonus tulee sen jälkeen, kun saa sitten sen oman vähimmäismäärän täyteen, ja sitten oli myöskin tämmöinen, jos tietyssä ajassa saa melko nopeasti sen 70% täyteen, niin siitä on myöskin sitten bonus saatavilla. Ja sitten tästä raportoinnista hieman lisää. Se on kuvattu hyvin yksityiskohtaisesti siellä palvelukuvauksessa, mitä kaikkea vaaditaan, mutta ensinnäkin meille toimitetaan tämmöinen viikoittainen raportointi. Tässä just korostuu se, että teillä on se projektin johtaminen hoidettu hyvin, eli siellä on yksi henkilö koko aika niiden lukujen päällä, tietää mitä tapahtuu ja pystyy ne meille viikoittain toimittamaan, ja sitten sen lisäksi myös tapahtuu tämä kuukausittainen raportti sinne Etlan ja Laboren käyttöön, minkä yhteydessä sitten raportoidaan nämä NS-kylmäsoitot ja sitten nämä keissit kanssa, kun ollaan sitten yritys saatu kiinni ja ollaan päästy etenemään näissä keskusteluissa. Tässä nyt niitä lukumääriä sitten, eli nyt nämä oli aikaisemmin meillä 4 eri alueena, mutta nyt me ollaan huomattu se, että kannattaa nyt kuitenkin pilkkoa pienempiin paloihin, että se on realistinen sitten aina yhden palveluntuottajan kohdalla se tavoite, ja siinä keskimmäisessä sarakkeessa on se arvioitu tähän meidän spekseihin kuuluvien toimipaikkojen lukumäärä sillä alueella, ja sitten tuossa oikeanpuolimmaisessa sarakkeessa on se oma vähimmäismäärä, mikä on sitten äärimmäisen tärkeää, että se tulee siinä täyteen. Tässä tuon määrän voi myös ylittää, ei ole mitään estettä sille, me ei ole mitään maksimimäärää tänne kirjoitettu, jokaisesta ylimenevästä ohjauksesta maksetaan myös sen teidän tarjouksen mukaisen hinnan mukaan. Ja tässä on kanssa se, että kun me halutaan pitää ne kakut aina yhdelle palveluntuottajalle silleen niin kuin handlattavan kokoisina, niin sinne on kirjoitettu myös sellaiset tietyt määritelmät, että jos sä voitat jommankumman noista isoista osa-alueista, niin sitten ei muuta voi voittaakaan, eli joko voittaa tuonne Etelä-Suomen A1 tai A2. Noista pienemmistä osa-alueista on mahdollista voittaa sitten kaksi, jos niille tarjouksen jättää. Tosissaan tarjouksen voi jättää joko sinne omalle toimialueelle, jossa tuntuu kaikkein tutummalta, ja sieltä löytyy ne jo tutut yrityskontaktit ennestään, tai sitten voi jättää niin monelle alueelle kun haluaa. Ja tosissaan se kontaktointi rajataan niihin oman listan kuntien alueelle, oman listan postinumeroiden alueelle. Ne on siinä palvelukuvauksen liitteenä sanottu suoraan. Tämmöisistä, mitkä on isompia kaupunkeja, niin ne on mahdollisesti jaettu sitten niin kuin postinumeroihin, että pitää katsoa tarkasti, että osuu oikeaan, tai sitten jos on pienempi kunta, niin sitten se on koko kunnan alue kuuluu siihen, mutta ne tosissaan sen ulkopuolelle ei kontaktoida, ne kuuluu siihen verrokkiryhmään. Ja toi koko luokka tosissaan on jo todettu tässä näin, ja toi nyt aika laaja sinänsä, että siinä on just yrityksiä, on säätiöitä mukana, näin edespäin. Mutta yrityksiä pääasiallisesti. Sitten, miten nyt edetään tässä asiassa tämän tilaisuuden jälkeen? Eli meillä on siellä tarjouspalvelussa nyt tarjouspyyntö auki, ja siellä on tämä kysymyskausi meneillään. Kysymyksiä pystyy jättämään vielä tonne ensi viikon maanantaihin asti. Sen aikana pystyy vielä kysymyksiä jättämään, jos joku jää tämän tilaisuuden jälkeen vielä
vielä auki. Me vastataan tuossa annetussa aikataulussa todennäköisesti ehkä jo vähän aikaisemmin ja tarjousaika päättyy sitten 9. päivä lokakuuta kello 12. Me itsekin halutaan mahdollisimman nopeasti sitten päästä etenemään näiden uusien palveluntuottajien kanssa, eli aletaan siitä sitten heti niitä tarjouksia tarkistamaan ja pyritään tekemään päätökset mahdollisimman nopeasti ja sitten sopimukset heti allekirjoitukseen, jos vaan mahdollista sitten sen 2 viikon valitusajan kuluttua. Sitten olemme nyt esitelleet tämän ostettavan palvelun parhaan taitomme mukaisesti ja yrittäneet tuoda vähän näitä oppeja esille, mitä meillä on tässä matkan varrella tullut, niin otetaan sitten kysymyksiä ja vastauksia. Hyvä, kiitos Annalle ja Jarnolle ja siellä onkin Otso meillä heti kysymässä. Olepa hyvä Otso. Joo, kiitos. Haluan heti tähän kysymykset ja vastaukset osio kärkeen tuoda vähän tällaisia olemassa olevan palveluntarjoajan kuulumisia ja muutama pointti tästä hyvästä esityksestä. Mä otan heti ekaksi kiinni, mitä Hannu sanoi tuossa alussa siitä että noiden tavoitemääriin pääseminen ei ole, että sitä ei ole pidetty tärkeänä. Ainakin meille se on ollut ihan äärimmäisen tärkeää jo ihan niin kuin tavallaan tästä sakkomaksusta ja muutenkin niin kuin liiketoiminnallisesta järkevyydestä, mutta ennen kaikkea myöskin hankkeen mielenkiinnosta ja vaikuttavuudesta lähtien, niin se on ollut meille tosi tärkeää. Se on ollut vaan tosi vaikeaa, että tavallaan se on niin kuin ehkä se hyvä tiedostaa myös niin kuin siltä osin, että mitä noita uusia alueita lähtee tuottaa, että sen viestin haluan tuoda. Että siinä on esimerkiksi tämä postinumeroalueilla tarkkana olemisen vaiva ja tietysti sit muutenkin kaikki niin kuin mukaan innostamisen perushaasteet. Se toinen kääntöpuoli on ollut, mikä on ollut tosi kiva olla, haluan tässä suitsuttaa joppalaisia teitä niin kuin organisaationa ja tilaajana ja myöskin yksittäisenä henkilöinä Milma, Anna ja Jarno, että on ollut tosi ilo kehittää tätä hanketta ja yksi ihan konkreettinen esimerkki, mikä on ollut yksi pieni osainen siinä, että me ollaan lopulta onnistuttu pääsemään niin sellaiseen hyvään tahtiin ja vauhtiin näiden järjestämisessä, niin oli se etätoteutuksen mahdollistaminen, joka tosiaan silloin alun perin ei ollut mahdollista ja se on ollut yksi osa sitä niin kuin, on game changer oikeastaan siinä, että ollaan saatu niin kuin hyvälle vauhdille tuo juna. Mutta täytyy niin kuin myöntää, että me ollaan tehty tosi paljon töitä, että me ollaan löydetty ne oikeat kulmat kohdata ne oikeat yritykset oikealla tavalla. Ehkä sellaisen kultajyvän tässä haluan sanoa, se tuli ehkä vähän rivien välistä tuossa Annan alkupuheenvuorossa, tai tuossa puhuttiin noista koista, että pienet yritykset, joissa tai pienet toimipaikat, joissa yrittäjä itse on kohderyhmää, niin silloin niin kuin se keskustelussa päästään saman tien niin kuin oikeaan suuntaan. Mutta hanketta on ollut tosi kiva tehdä niin kuin näistä haasteista ja pienistä mutkista matkassa niin huolimatta, niin tosiaan tosi mielenkiintoinen, globaalisti uniikki homma ja niin kuin tutkimusorganisaatioiden mukana oleminen tiiviisti tässä hankkeessa ja niin on ollut kyllä meille tosi sellainen, niin kuin sitä on ollut helppo puhua talon sisälle, että hei, tämä on kiva juttu ja tämä on mielenkiintoinen juttu ja tässä tehdään tosi mahdollisesti todella vaikuttavia asioita. Vaikka tavallaan ei sitten ohjattaisikaan koulutukseen, niin saadaan sentään tietoa siitä, että mikä niin kuin tässä kontekstissa ainakin toimii ja mikä ei. Ja sillä tavalla on kyllä tosi mielekäs projekti. Mutta tällaiset kommentit meiltä. Kiitos esittelystä ja kiitos tähän mennessä matkan varrella kaikesta muustakin hyvästä ja kauniista. Kiitos Otso ja mä tähän väliin sanon, että todella kiva, että jaoit näitä kokemuksia. Y4 Works on siis nyt yksi niistä, joka tällä hetkellä tuottaa tätä palvelua. Ja oppimiskäyrä on meillä myös ollut tässä suuri ja nyt me voidaan jo tässä sanoa, tässä vaiheessa vuosi sitten ei voitu, mutta voidaan sanoa, että on jo vähän kokemusta ja tietoa kaikilla näillä toimijoilla ja meillä, jotka tätä nyt on toteuttanut. Käytännössähän nyt kun siellä on 4 toimijaa, niin siellä on myös ryhmittymiä, eli niitä on joku 13-14 yhteensä toimijaa, jotka nyt toimii. Ja se täytyy rehellisesti sanoa hyvin, Otso, niin kuin tuossa sanoit, että tämä on ollut haastava toteuttaa, mutta ei mahdoton todellakaan, niin kuin Jarno tuossa sanoi. Ja mulla on myös sama kokemus siitä, että en usko, että palvelun tarjoajille on jäänyt epäselväksi, että tavoitemäärät on tärkeitä, vaan nimenomaan se, että
yrityksiin pääseminen ei olekaan kaikille ollut niin helppoa kuin aluksi oletettu, mutta sitten meillä on hienoja esimerkkejä, Otson butiikki yksi niistä, jotka sitten on löytänyt ne kulmat ja ruvennut tekemään tässä tosi hyvää tulosta. Ja se, mikä on myönteistä, niin näistä ohjauksista, joita sitten on päästy pitämään, niin meillä on kantautunut pelkästään positiivista terveistä, että kokonaisia ryhmiä on saatu houkuteltua kouluttautumaan ja se enteilee sitä, että tämä voisi jopa olla oikeasti vaikuttava tapa tehdä hakevaa toimintaa. Mutta seuraavaksi siellä on Outi Wallin, ole hyvä. Joo, kiitos ja huomenta kaikille ja kiitos selkeästä esityksestä. Nyt on hyvin mielenkiintoinen, että tässä on tämä tutkimusnäkökulma mukana, joka mun mielestäni korostaa justiin sen tärkeyttä ja asia sinänsä on erittäin tärkeä. Pari semmoista mielenkiintoista kysymystä heräsi heti miten, eli kun teillä on jo kokemusta tästä toiminnasta, niin minkälaisia tavalla tuloksia teillä on? Eli onko se yksi ainut ryhmäohjaus, minkä jälkeen sitten sieltä joku innostuu lähtemään toisen asteen tai korkeakouluasteen koulutukseen? Et minkälaisia, vai onko nämä jo tuloksia teille sitten jossain vaiheessa kirjoitettavaksi? Se oli ensimmäinen kysymys ja sitten miten tapahtuu jatko-ohjaus? Nyt näin heti niinkö ajatuksissa, niin voiko ajatuksissa nähdä, silmillä nähdä, mutta sen, että kun pidetään ryhmäohjaus ja saadaan tavallaan se motivaatio vaikka liikkeelle, niin mitä sitten sen jälkeen tapahtuu? Kuka jatkaa ohjaamista vai kuuluuko se tähän pakettiin vai, koska mielelläni ajattelen, että siihen tulisi sellainen jatkuvuus. Ja myöskin sen tutkiminen sitten olisi hyvin mielenkiintoista. Täällä on vähän tämmöinen tutkija, ohjaaja, pedagogi äänessä tällä hetkellä, mutta kiitos, nämä kysymykset oli mielessä. Kiitos Outi, hyviä kysymyksiä. Tuloksia siitä, että onko tämä vaikuttanut siihen koulutukseen osallistumiseen, niin sitä meillä ei vielä ole. Me saadaan niitä sitten, kun meillä on 1200 näitä ohjauksia pidetty ja sitten Etla ja Labore seuraa rekisterien avulla, että tapahtuuko sitten jotain liikehdintää. Eli anonyymisti seurataan näitä koskia, virtatietokantoja ja yritysrekistereitä, onko päästy. Eli niitä me saadaan viiveellä 2025 ensimmäisiä alustavia. Tähän kokonaisuuteen liittyy toinenkin tutkimushanke, joka on ollut pienempi, ja siitä me saadaan varmaan jo vähän aikaisemmin, mutta ei sotketa sitä tähän sen kummemmin. Että tähän mennessä meillä ei näitä tuloksia ole. Ja miten jatko-ohjaus tähän palveluun ei ole leivottu muuta jatko-ohjausta kuin se, että siellä ohjauksessa, jos joku on kiinnostunut koulutuksessa, niin otetaan niitä soittopyyntöjä vastaan ja palveluntuottajan tulee välittää se tieto sinne, minne se kuuluu. Eli jos joku siellä osallistuja sanoo, että hei, mä olisin nyt tuosta kalatalouden kurssista kiinnostunut, niin palveluntuottajan tulee välittää sinne sen kalatalouden tuottajan koulutuksen tuottajalle tämän henkilöyhteystiedot, jotta sit sieltä oltaisiin yhteydessä. Ja toki siellä sit siinä ohjauksessa tulee mainita näitä paikallisia ohjaustahoja. Siellä onko se sitten ohjaamoa tai valtakunnallista koulutusneuvontaa, mitä muuta, johon sitten voi nämä ihmiset hakeutua. Mitäs kysyttävää vielä? Jos ei ole kysyttävää, niin voitte myös kommentoida, jotta osaamme tulkita tätä hiljaisuutta. Voinko vielä täydentää tuohon äskeiseen? Joo, just niin kuin Milma kuvasi, että tutkimustietoa meillä ei tästä vielä ole, mutta me ollaan kuultu näiltä palveluntuottajilta sitten kuulumisia näistä tilaisuuksista, ja se mitä me ollaan kuultu, niin on se, että just tunnelma on ollut hyvin innostunut, ja siellä ihmiset ovat olleet tosi kiinnostuneita kuulemaan näitä tietoja, ja siellä on joku esimerkki, mikä ollaan kuultu, niin siellä on ollut 3 hengen yrityksestä siellä 3 henkilöä läsnä ja kaikille on tehty oppisopimukset esimerkiksi sen jälkeen. Tai sitten meillä oli, oliko Viitasaarella oli joku ryhmä, joka oli sitten koko firma intoutunut lähtemään paikalliseen oppilaitoksen vierailulle tutustumiskäynnille katsomaan, että mitä kaikkea sieltä löytyykään. Eli näiden perusteella, mitä me ollaan kuultu, niin just vaikutelma on se, että nämä on olleet kuitenkin hyvin, hyvin innostavia ja tuloksellisia nämä ryhmäohjaukset.
Joo, kyllä. Ja on ollut ilmeisesti myös kivaa joillekin palvelun tarjoajille, kun on päästy johonkin perunapellon laidalle ja hyvin erilaisiin yrityksiin sitten pitämään ohjauksia, että se ympäristö on saattanut vaihdella ja joku on pitänyt paikallisen ABCn kahvilassa ohjausta ja muuta, että varmasti niin kuin hauskaa ja monipuolista hommaa, kun eri toimialoille pääsee työskentelemään. Sitten siellä olisi Heidi Leidenius. Joo, kiitos. Mä olen koulutus.fistä ja mehän tunnetaan oppilaitokset ja kouluttajat hyvin. Ja yrityksistä sen verran olen saanut otetta, että yleensä pitää löytyä joku asia, että he motivoituvat siihen. Ja nyt mä mietityttää, että mitä sellaisia asioita on löydetty, jotka nimenomaan yrityksiä motivoivat? Miksi ne haluaa lähteä tähän? Miksi haluaa lähteä koko yritys Viitasaareen tutustumaan oppilaitokseen? Niin mikä siinä on? Hyvä kysymys. Mehän ei tietenkään nyt täältä Jotpasta käsin, me ei tiedetä vielä. Et me ollaan TTL todennäköisesti tulee tekemään meille myös yrityshaastatteluja, että saadaan siitäkin sitten ihan tutkittua tietoa, mutta totta kai se nyt kertoo, että meillä osa palveluntuottajista nyt pääsee hyvin sinne yrityksiin pitävään, että he osaisivat ehkä nyt meitä paremmin kertoa, että mitkä ne motivaatiotekijät on, mutta se mikä meidän korvi on kantautunut, niin siellä voi olla työvoimapula tai voi olla, että tunnistetaan, että me tarvitaan koulutusta. Tämähän on hyvä juttu. Ihmiset kouluttautuu eteenpäin, me saadaan uutta osaamista. Nämä ihmiset ehkä pysyy täällä paremmin, mutta nämä myyntispiikit, mehän ei niitä kuulla, että millä kärjellä sinne aina päästään sitten sinne yrityksiin. Että joku voi mennä tutkimuskärjellä, että on ainutlaatuinen tutkimus ja löytyisikö teiltä yksi yleissivistävän koulutuksen varassa oleva, pääsenkö jututtelemaan. Mutta toi on tärkeä asia, eli tässä on iso kysymys on siinä, että miten ne yritykset lähtevät mukaan ja miten heidät saadaan lähtemään mukaan. Ja se on tässä se joka on ollut myös osalle haasteellista, mutta se on mahdollista kuitenkin ja on löydetty niitä motivaatiotekijöitä. Ja ilmeisesti yrityksetkin on aika erilaisia. Et varmasti tulee varautua siihen, että osa yrityksistä sanoo, että ei kiinnosta ja osa sitten kiinnostuu ja innostuu ja osa pitää lämmitellä ja sitten ne vasta innostuu. Sitten siellä oli Mikko. Moi, tervehdys Heinolasta, Rankala-Settlementtiä ja on kansalaisopistoa ja nuorten työpajaa. Ja sen verran tässä tullut oltua, että on niin nosteajoilta asti ollut mukana ja äärimmäisen musta mielenkiintoinen nyt niin tekojen sarjana ja myös tutkimuksellisena. Oikeastaan sitä, että kun me ollaan niin Heinolla siis alle 20 000 ihmistä pienestä pitäjästä ja meillä on, me ollaan matalan kynnyksen toimia. Ja just käytiin vähän tuossa aamusta sitä, että oman esimiehen kanssa sitä tilannetta, että ei varmaan, meillä on vaan hankala ehkä nyt Heinolasta käsin lähteä, että on toi Lahti tuossa vieressä. Mutta että ehkä ilmoittaisin halukkuutta, että meillä voisi olla tyyppejä tarjolla lähteä tekemään näitä kontaktointia. Et tietenkin meillä nyt on suoraan Heinolassa on laajat verkostot ja se varmasti ihan näpsäkästi, mutta että mä en tuossa kerran katsoa, että kuinka isoja alueita tässä on, että minkälainen liikehdintä ja sitten on meillä paljon verkostoja nyt tässä tietenkin Päijät-Hämeen sisällä. Ja se jotenkin ehkä jäi vaan sitä kelaamaan, että ehkä meillä on sellaisia persoonia, jotka voisi olla ihan käypää kamaa kontaktoimaan, varsinkin kun siellä puhutaan matalasta koulutuksesta ja tietynlaista aloista. Lähinnä ilmoitan meiltä vaan halukkuutta, että onko Päijät-Hämeen alueelta minkälainen työjako tehty. Joo, siis kuulostaa hyvältä, jos tunnistat tämmöisiä henkilöitä ja suositellaan ehdottomasti etsimään yhteistyökumppaneita, että tässä tarvitaan monenlaista osaamista, sitä istumatyötä ja soittelutyötä yrityksiin ja sitten sitä, että osaa puhutella kohderyhmää ja yrityksiä ja toteuttaa niitä ohjauksia. Nyt mä vaan katson, että osuuko se Heinola nyt näihin nyt kilpailutettaviin alueisiin, niin vähän musta näyttää, että ei osu. Haluuko Hannu heittää sieltä? Mä voin huutaa väliin, kun mä oon tutustunut jo tähän kilpailutukseen. No eikö se ole kiva, että mä osaan näin hyvin, että Otsut voit kertoa sieltä? Joo.
Joo, tosissaan liitteenä oli vissiin ne hankinta-alueet postinumero ja kuntatasolla, ja kannustan kaikkia katsomaan tarkkaan läpi sitä listaa ja pohtimaan, että mitä näihin kuuluu. Joo, kun mun mielestä Heinola ei tässä kyllä nyt ole, kun mä selaan tätä nyt tässä samalla, en ulkoa muista. Mutta ne pitää katsoa tarkkaan, että se on todella nyt, tämä rajautuu tietylle postinumeroalueelle, tiettyihin yrityksiin, ja se on tämän tutkimusasetelman takia, ja niissä pitää pidättäytyä. Sitten jos olisi tosi elämä, että ruvettaisiin tämmöistä toimintaa tekemään, olisi tutkimus jo tehty ja todettu, että tämä on hyödyllistä, niin sitten ei tietenkään olisi tämmöisiä postinumerorajauksia, mutta tämä asetelma nyt tuo tämmöisiä hassuja rajauksia tähän toteutukseen. Jees, mä katson lävitse sen, mutta mielenkiintoinen. Kiitos. Joo. Hyvä. Onko muita kysyttävää? Chatissa, hei, onko Jartsa seurannut chattia? No Anna kerkii vastailla tuolla Noniin. kontekstista mukaan, kun tulee kysymyksiä. Outi kysyy vielä, eli näistä mihin linkkiin näitä kysymyksiä laitetaan, niin eikö näin, että siellä hankipalvelussa sitten jätetään? Joo, sieltä saman linkin kautta, mistä pystyy tutustumaan näihin tarjousasiakirjoihin, tähän palvelukuvaukseen ja sopimusluonnokseen ja näin edespäin, niin sitä kautta voi kanssa niitä kysymyksiä laittaa. Ja eikö niin, että siksi sen järjestelmän takia, että se on tasapuolinen kaikille, kysymykset ja vastaukset näkyy samaan aikaan ja tasapuolisesti kaikille? Joo, just näin. Ja sitten hankintoihin liittyy kanssa se, että me ei sitten muita kanavia pitkin tulleisiin kysymyksiin voida vastata. Eli nyt on tämä tilaisuus ja sitten tämän jälkeen se linkki, että älkää soitelko meille tässä välissä. Tai laittako sähköpostia. Niin. Emme saa vastata, kun ne pitää näkyä kaikille sit samanaikaisesti ne vastaukset. Hyvä. Olisiko vielä kysymyksiä tai kommentteja? Ei ole tyhmiä kysymyksiä. Heidi, ole hyvä. Kiitos. Sä sanoit tuossa, tai joku teistä sanoi, että sitten ne mukaan päässeet toimijat jakaa parhaimpia kokemuksia tai käytäntöjä. Niin onko teillä joku alusta sille tai miten se käytännössä tapahtuu? Meillä on ollut käytännössä tämmöinen Housebase-alusta, eli on alusta, johon päivitetään ajankohtaista tietoa. Ja sitten kevään aikana me pidettiin näille tämänhetkisille palvelun tarjoajille, niin olisikohan 3 klinikkaa pidetty ja sitten joulukuussa yhteensä 4 tämmöistä yhteistilaisuutta me ollaan pidetty. Ja lisäksi me tavataan säännöllisesti kaikkia palvelun tarjoajia ja koitetaan sitten imeä itseemme sitä oppia ja jakaa sitä myös sillä tavoilla muille. Että semmoiset on ollut meidän tavat ja uskon kyllä vahvasti, että nyt kun saadaan uudet toimijat, niin saadaan nämä vanhat konkarit myös jakamaan oppeja. Mä tässä lupailen palvelun tarjoajien puolesta tämmöistä. Ja me totta kai koko ajan kerrytetään itsellemme tästä ymmärrystä tutkijoiden kanssa, että mikä tässä toimii ja mikä ei. Ja kaikin puolin koitamme auttaa teitä toimijoita sitten siinä, että onnistutaan. Sitten siellä oli Johanna. Huomenta Kajaanista. Työelämän kehittäjän näkökulmasta niin tämä vaikuttaa tosi mielenkiintoiselta, mutta tosiaan kun olen Kajaanista tai Kajaanissa, niin tämä alue, mihinkä nämä palvelut tulisi tarjota, niin miten tämä matkakulut, matkakorvaukset, mahdolliset asumiset, niin voiko niitä liittää siihen hinnoitteluun sitten? Siellä on se 1500 per ohjaus meillä se kattohinta ja sen pitää sitten kattaa kaikki, mutta etätoteutuksethan on tässä myös nyt mahdollisia, mitkä meillä alun perin ei ollut siinä tällä hetkellä toimimassa, nyt on sielläkin. Niin Joo, ja siis parhaimmat tuloksethan näistä samankaltaisia asioita on tietenkin työelämässäni toteuttanut, mutta vaikuttavuushan on aina parempi, kun ollaan livenä. Mutta sitten käsittääkö se nyt niin, että se on niin kuin yksi kerta, se toteutustapa yksi kerta vai voiko siihen sisältyä useampi kerta?
Joo, siis periaatteessa 1 kerta, eli jos menet tietylle toimipaikalle pitämään ohjauksen ja siellä on se tietty yleissivistävän koulutuksen varassa oleva henkilö, niin siitä maksetaan se 1500 kertaluontoisesti. Jos se joutuu jakamaan 2 kertaa, vaikka 2 eri päivälle, niin silti siitä tulee vaan tavallaan 1 kerrasta maksu. Mutta jos järjestää samalle toimipaikalle sitten 4 kuukauden päästä uuden, ja siellä onkin jo uusi kohderyhmään kuuluva, niin sitten siitä maksetaan uudelleen. Mutta että ajatellen sitä yksilöä, niin siellä on se tavallaan 1 ohjauskerta, josta me sitten maksetaan. Okei, joo. Tämä oli hyvä tieto ja tarkennus. Joo. Kiitos. Jarno. Joo, tuohon oikeastaan ehkä kulujen kautta niin tuli mieleen, että tavallaan kun tässäkin tilaisuudessa kaikkien organisaatioilla on myös ikään kuin muita tuotteita tai muuta yhteistyötä niihin yrityksiin, niin sitten kun kontaktoidaan tai saadaan infoja, päästään jutulle ja paljastuukin, että esimerkiksi kohderyhmään kuuluvaa ei ole, niin ilman muuta sitä niin sanottua muuta kauppaahan kannattaa sillä kontaktilla tehdä. Tai toisinpäin, kun teidän organisaatiossa on niitä henkilöitä, jotka koko ajan kontaktoi vaikkapa oman toimialansa yrityksiä, niin silloinhan tämä kannattaa ikään kuin sujauttaa sinne mukaan. Eli haen sitä, ettei tässäkään siilouduta silleen, että yksi soittelee tällä kulmalla ja viikon päästä toinen samasta talosta soittelee seuraavalla asialla perässä. Eli hyödyntäkää synergioita, niin varmasti se näkyy myös sitten kuluissa. Hei, kiitos tästä tarkennuksesta. Tulisiko vielä kysymyksiä tai kommentteja? Hyvä, Katja. Kiitos paljon Unic-palveluiden puolelta tosiaan Nissisen Katja. Erittäin mielenkiinnolla kuuntelin tätä infoa ja kuulostaa aivan mielettömän upealle työlle sekä tutkimusmielessä että sitten myös just sitä asiaa, mitä meidän työmarkkina tarvitsee. Että itse toimitaan työvoimakoulutusten kentällä ja meillä on siellä nimenomaan ehkäpä juuri tämä kohderyhmä, ne henkilöt, joilla ei ole vielä sitä toisen asteen tutkintoa edes, että siellä ollaan sillä perustason opinnoissa, että mä mietin tässä kohtaa meidän kohdalla, kun ollaan pieni ketterä toimija, toki valtakunnallisesti toimitaan, mutta mä mietin ihan käytännön resurssointia. Ja vähän täällä sivusitte josta, että vähintään 1 päätoiminen projektin johtohenkilö tulee olla, mutta mä tosi mielellään kuulisin niitä konkreettisia, että kuinka paljon tähän on todellisuudessa resurssoitu henkilötyövoimaa, että onko tässä ollut kontaktointeja varten 1-3 henkilöä vai millainen käytäntö on, että jos tähän pystytte vinkkiä antamaan, niin olisi tosi arvokas tieto, että mielenkiintoinen projekti kyllä. Joo, tässä mä sanon jotain ja Jarno jatkaa ja sitten tietysti jos täällä on linjoilla teitä, jotka nyt toteutatte tätä palvelua, niin tiedätte omasta tilanteestanne enemmän. Mutta joo, sen sanon, tämä on vähän erilainen rahoitushanke kuin yleensä. Tämä ei ole semmoinen, että tästä tulee niin kuin raha ja sitten voidaan ruveta toimimaan, vaan raha tulee vasta sitten, kun on niin sanotusti tullut tulosta. Eli pitää tehdä paljon töitä ennen kuin sitä tulosta rupeaa tulemaan, mutta me ollaan niin kuin nyt nähty se, että sitten kun sitä tulosta rupeaa tulemaan, niin ymmärtääksemme se on sitten ihan myös kannattavaa. Tosi eri tavalla meidän silmiin näyttää, että palveluntarjoajat ovat organisoituneet ja homman tehneet. Tässä on osa näistä 4 on ryhmittymiä. Siellä on 2 5, 1 4 ja sitten täällä on 1, joka on niin kuin yksinään. Ja näissä ryhmittymissä ne on hirveän erilaisia myös ne ryhmittymän jäsenet keskenänsä. Ne on jakanut aika pieniin ne tavoitteet ja se, että sitä ryhmittymää joku johtaa, sehän ei ole päätoimista hommaa, vaan se on sitä, että joku katsoo sen ryhmittymän perään, kerää sieltä tietoa ja kyselee vähän, että hei, teille ei ole näköjään tapahtunut nyt 2 viikkoon mitään, että missäs mennään, voiko auttaa, se on niin kuin tämän tyyppistä. Mutta se me ollaan huomattu, että se kontaktoiminen on päätoimista. Jotkut on ostanut sen ulkoa alihankkijalta, eli joku toinen butiikki soittelee sulle niin kuin sitä isoa yritysmassaa läpi ja tuo sitten pöydälle, että hei, tässä olisi nyt niin kuin tämmöinen määrä kiinnostuneita. Ja sitten tämä varsinainen palveluntarjoaja
kontaktoi ja yrittää sopia ne ohjaukset sinne. Jossain on tehty niin, että siellä on palkattu yksi tyyppi, joka tekee tätä kaikkea. Hän soittaa yrityksiä, hän käy siellä ABC:llä pitämässä ohjauksen sille kohderyhmään kuuluvalle ja näin. Mutta se meille näyttäytyy sillä, että kun on se päätoiminen kontaktointi, niin se tuottaa tulosta. Mutta toimintatavat on kyllä erilaisia näitä palveluntarjoajilla. Jarno saa jatkaa tästä. Joo, aika tyhjäksi nämä pajat jo tulikin, mutta tuosta kontaktoinnin osalta, niin me halutaan sitä välttää, ettei kävisi niin, että soitellaan oman toimen ohella pikkusen silloin tällöin, koska tämä on vaikea, tämä on uudenlainen. Se tarvitsee sitä volyymiä koko ajan, jotta se osataan se spiikki ja hyödyn konkretisointi kehittää. Eli halutaan välttää tällä se, että kun muut kiireet sallii, niin soitan sitten perjantaisin muutaman puhelun. Siitä ei tule yhtään mitään. Ja just niin kuin Milma sanoi, niin ehkä tämän projektin johtajan ei tarvitse varmastikaan olla täyspäiväinen, mutta tavallaan jos on tämmöinen ryhmittymä tai minkälaisella porukalla sitä tehdäänkään, niin jonkun pitää varmistaa, että ne hyvät opit jakautuu sitten taas niin kuin talojen tai alueiden tai työhuoneiden välillä. Ja jonkun pitää sitten niin kuin näyttää sitä peukkua tai antaa se lupa, jos tavallaan taas näihin muihin palveluihin, mitä teillä on. Että sitten kun siellä joku kontaktoi ja kysyy, että hei, voitaisiko me tehdä näin, että liitetään tämä työn hyvinvointipäivän yhteyteen, joka me on tonne jo myyty, niin jonkun pitää sille sanoa, että kyllä tai ei, että se ei niin kuin pysähdy se homma siihen. Joo, ja sitten tähän nyt hyvänä jatkona, että tämä johtamisasia liittyy myös siihen, että oikein käden pitää tietää, mitä vasen tekee. Että jos siellä on eri henkilö tai eri firmasta henkilö, joka soittelee, niin hänen pitää tietää tosi tarkkaan, että mitä hän on myymässä. Ja sitten sen ketjun pitää jatkua, että jos hän saa sovittua niin sanotusti sen liidin, niin siellä on heti joku ottamassa koppia, ettei tule katvealueita. Ja tosiaan jotain muutakin mun piti nyt vielä tuohon liittyen sanoa. Mutta tosiaan on tosi erilaisia myös nämä toimijat meillä. Et meillä on siellä toimijoita, joilla on nyt jo niinku omasta tavoitteesta 70% saavutettuna niistä määristä. Mä puhun nyt yhden niinku ryhmittymien jäsenistä, niin joilla on pieni kakku ollut tavoitettavana. Ja sitten niitä, joilla ollaan niinku vielä hyvin kaukana siitä tavoitteesta. Että eroja on ja me yritetään parhaamme mukaan kyllä auttaa ja jakaa näitä oppeja, että mitkä niin kuin toimintamallit toimii. Otso, ole hyvä. Joo, mä jostain syystä tämä hanke innostaa mua jakamaan meidän kaikki liiketoimintasalaisuudet myös tässä yhteydessä, mutta mä haluan niin kuin kommentoida vaan sitä scopea. Tämä oli mun mielestä niin kuin täsmällinen ja niin hyvä kysymys, että niin kuin meidän puolesta, Y4 puolesta sitä matkaa voin kertoa, että siis meillä on käynyt tätä hanketta myymässä 20 eri ihmistä, käynyt vähän kokeilemassa, että mikä se olisi se oikea kulma. Meillä on myös siinä sen niin kuin eri tiimeistä, jolloin siinä on ollut myöskin eri tiimivetäjä sparraamassa vieressä, kunnes löytyi tavallaan se oikea kulma. Ja sen jälkeen meillä on ollut yksi täyspäiväinen henkilö soittamassa vain tätä hanketta. Toki hän on ollut välillä tässä kesällä lomalla ja niin poispäin, mutta hän on ollut plus sitten muita niin kuin meidän omien resurssien puolesta. Soittelun alihankkimista me tutkittiin, ollaan kokeiltu sitä muissa, se on niin kuin meidän kokemuksen mukaan vaikea keini, varsinkin tässä. Mutta en niin kuin, halua maalata, ettei kukaan siinä voisi onnistua, mutta me ei olla siinä onnistuttu. Mutta tähän erinomaiseen kysymykseen tästä soittelun resurssoinnista, niin meidän tarina on tällainen. Oikein paljon, Otso, kiitoksia sinulle todella käytännönläheisestä, konkreettisesta vastauksesta sekä totta kai Milma ja Jarno myös, että kiitos. Tämä antoi paljon työkaluja siihen, että millä tasolla pystytään resurssoimaan. Oikein loistavat vastaukset. Kiitos. Ja kiitos Otso, kun jaat teidän kokemuksia. Ne on tässä tosi arvokkaita, paitsi meille, niin tuleville tarjoajille. Tapahtuuko siellä chatissa jotain, Jarno tai Anna, mistä olisi hyvä sanoa ääneen? No chat-vastaavana tässä käytän puheenvuoron. Täällä tuli hyvä kysymys ja paniikinomaisesti kerkisi ennen Annaa vastata. Eli onko palvelu yritykselle maksuton ja kuinka paljon yritykset ovat olleet valmiita tähän käyttämään ja on siis maksuton ja tätähän ei tarvitse työajalla toteuttaa. Ja
totesin myös, että meillä ei taida seurantaa ainakaan kovin syvällistä olla vielä, mutta voisikohan heittää, että 20 minuuttia tunnin väliin varmaan ne infot on siinä ollut, että tulee mieleen, että jos tunnista paljon pitkittyy varsinkaan siinä sopimisvaiheessa, niin jarru voi olla aika kova. Joo, tosiaan jotkut on pitänyt 20 minuutin ja joillain jopa 1,5 tuntia, mitä mä oon katsonut meille tämänhetkisen raportoinnin mukaan, mutta ne lyhyemmät on suositumpia ja jotenkin voisin kuvitella, että ne on helpompi myydäkin sinne yritysjohdolle. Ja sitten löydettiin kohdealueiden postinumerolistaushan on siellä hankinnan kohteen kuvauksen liitteenä, eikö vain? Ja maksimihinnasta niin 1 500 € per info. Ja eikö niin, eli nyt sitten se bonus maksetaan vielä siihen päälle. Eli tarjousvaiheessa ei tarvitse niin kuin huolehtia, että mitä jos käykin niin, että se tulee kolme kohderyhmään kuuluvaa. Eli infon hinta, jossa on 1 kohderyhmään kuuluva henkilö mukaan. Noin. Kiitos. Nyt meillä olisi nyt 4 minuuttia vielä aikaa. Herääkö vielä kysymyksiä? Jos ei nyt herää, niin 18.9. mennessä tosiaan sieltä tarjouspalvelun kautta voi vielä kysyä ja me vastataan niihin sitten 25.9. viimeistään tai onko se siihen mennessä. Ja nyt mä haluan kiittää teitä. Mä tietysti toivon todella paljon, että me saadaan hyviä tarjouksia ja vaikka ollaan tätä haastavuutta tästä tuotu esiin, rehellisesti tätä se on ollut, niin voin sanoa, että tämä on merkityksellinen, innostava kokonaisuus ja koska tämä on uniikki ja ainutlaatuinen myös kansainvälisesti ja tästä saadaan oikeasti tutkittua tietoa, niin tämä on kyllä jotain semmoista niin kuin mielestäni aivan huikeata ja innostavaa tehdä tätä ja olla mukana ja toivon, että teistäkin nyt innostuu sitten jotkut tarjoamaan ja mukaan lähtemään. Päätämmekö tilaisuuden tähän vai pompsahtiko chattiin joku? Ei kun sieltä tuli Annan vastaus vaan. Hyvä. Nyt näyttää siltä, että kysyttävää ei enää ole. Kiitän teitä kaikkia ja kysykää meiltä vielä 18.9. mennessä, jos jotakin ilmenee. Kiitoksia. Kiitos. Moro. Kiitos. Moi moi. Kiitos.